No niin. Vappumarssille ollaan saavut. Atte vetää Engans Gas Sokseilla. Tää siellä vastapattiin tänne. Olettu viimeksi 91. Varmasti. Kelepaa kaivattaa. Jäikö mulla joku muisto? Jäikö? En tiedä. Rolex-miehen arke. Joo. Atte! Pistetäänkö tähän joku hieno biisi taustalle, niin tuli se vintage-fiilis. Joo. Voi hevon vitun romut. Siinä on hienoita tekniikkaa, mitä 91 sai ja nyt se on tuossa. Joo, enää päästä puolella viimeksi. Karburaattorivehe saattaa ehkä toimia. Oho. Olisiko hinauskalustoa tiiässä? Hyvin alaiko tämä on? No niin, tarina jatkuu. Knipeksellä tulppa irti ja se oli kuiva. Eli se viittaa, että electronic fuel injection ei toimi. Loppupeleissä kokeile Patte, mitä se sanoo nyt.
the sun then cast my weight. All I need is this mind I can celebrate. All I meni ainakin 400. Kelepaa. Teardrops in my eyes. Next time I'll be true, yeah. Whispers in a powder room. She cries on every tune. Every tune. Every tune. And the music don't feel like it did when I felt it with you. Äijällä on kyllä uskomaton vaino. Turusta asti haisto, että vittu, hangen sisällä on yksi RX:llä. Mikä siinä haisee? Varmaan ruisku, vähän käryä, boksi. Kondensaattori haju tuli, niin. Nokka. Jossain pikku oiskuri. Sinä lähdet ja tulvii Pohjanmaan. Sammuu tähdet ja tuuli pulvahtaa. Alako vappu ja alako samalla uusi talavikin näköjä. Meillä on tunnin huolto menossa. Operaatio pakosarja tiivistä. Aivan vähän sen vuotaa nuo reunat. Tuntuu niin kuin vittu suihkumoottori alla. Mikko tuli ja toi määrä rivistä ja pari tuommoista tuoreempaa kabinetta. Huomenna vetää vastapatti sitten. Niin Mikko vähän nyt rikko meidän feng shuita, kun toi on noita 95. Siinä on 800 kuutiota julumaa voimaa ja tuossa on 600 ja pakoputki ja konehuone tään. Tämä on varmaan vintagesta kaikista siisteempi. Ja jees. No, tuli vähän erilainen vappukeli. Tää lunta on tullut niinkö about 10 senttiä. Ja lisää tulee koko ajan. Saattaa olla aika hyvä keli treitille. Magea. We'll be right back.
Alappa kaivaa omaa kelekkaa sieltä. Mistä se löytyy? Sieltä löytyy yksi. Sieltä löytyy yksi. Sieltä löytyy yksi. Suhteellisen mukavasti tuota lunta tosiaan tuuli. Melko raskas keli, kun tää on tämmöstä plussalunta sun. Saa nähdä, miten meillä käy. No hyvinhän siinä käy. Ei muuta kuin taipale. Tuosta sitä äsken lähetti. Mikko lähti vetää keulille, nyt me ollaan tässä. Oho! Onko sulla liikaa voimaa niissä kolmessa putkessa? Joo. Karlistit antaat. Eri keppäriä vähän tuo. Hyvin on syltyssä siihen. Joo. Se meni niinku aika varoittelemaan. Joo. Tää oli melkein yhtä nopea keskeytys kuin vitikalla tuluppiossa. Se on paha, kun lähtee tuohon kärkeen. Umpista loppumaan. Se on yleensä on joku heti hajalla. Vai eipä se harmit. Mitä sanoo 500 SP-mies? Vähän voimanpuutetta, vaikka on kuin spesiaali. Eikä spesiaalissa ole enemmän voimaa kuin tavan versiossa? Ei siinä päin ole. Joo. Onneksi on tämmönen roska-auto mukaan. Sinne vaan kappale. Tuolla kun ne sekoittuu, niin sitten varmaan tulee uusi remmi sitten, kun päästään perille. Joo, vähän hanskittaa. Tai sitten jos päästään perille, sanotaanko näin päin. Noin. Ja matka jatkuu. Tämä se on pojat elämä. Intyillä ja puoli kilometrin välein aina pelti pystyssä. Näin. Pojat lähti painaan tuonne, niin näitten kanssa on sitten semmonen homma, että viimeinen käy aina tarkistamassa, että mitä täältä vehkeestä vuotaa. Siihen on merkannut jäljen. Tuo ei ole pahaakaan, mutta tuossa. Oi vittu. Olisin jo kohta huolissa, että meillä saattaa olla yksi kolmepyttynen jumissa tuolla. Meleekö helvetin persessä taas. Hoho. En minä tähän enää voi mitään sanoa. Sanaton ihminen ole. Mutta kyllä me tästä selvitään. Hinataan tuolla. Ever.
No niin. Kelkkakunkut selvis perille. Pikkusen jämerästi meidän olla tuota lunta tuolla väliin. Joo vai. Kotaan tulet ja makkaran paisto. Ei pääse enää tästä joosta yli. Pikkusen joutuis ponnistamaan. Eipä kyllä tuoltakaan. Eipä me olla kyllä sinne menossakaan. Mahtava keli. No niin. Pitkälle sitä päästi. Tämähän ei ole vielä mikään remontti, mutta tää on semmonen tarkistus. Meinas, että ei oo enää kuin 2 litraa käytössä, mutta onhan sillä vielä 2 niitä jäljellä. 2 on meilläkin. Mullakin käy 2. Niin, 500 käy 2. Ei sulla ole Mikko mikään hätä. Onkin ihan musta. No, onneksi tuossa on maantien vieressä. On se tulpa. Äkkiäkö se täältä haetaan pois? Mulla on yksi hattu tuossa. No niin, miten Mikko meillä kävi? Tulpa tuli itse ok. Homma jatko. No ne korjaantuu vaan. Ei näissä vikaa ole ollut. Ei oo, se tähän sanot, että se oli tarkistus. Niin. Joo. Kellokaa ei ole vielä puoli yö, niin meillä on mikään hätä. Tiedätkö se paljon kello on? 10. No se on 10. Joo. Kyllä me tämän vuorokauden aikana selvitä. Toki on juhannus tulossa ja yö, niin ei meillä ole hättä. Niinhän se on. Päivä jatkuu vaan tästä joka päivä. Kyllä. Matkamme jatkuu. Aika hyvin se on lasetusta kestäkuulussa. Eikö se ole varmaan avaamaton vehi? On siellä tehty remontti. Se ei ollutkaan tulupaha tuossa se vika. Nyt siinä on 0 pyttyä jäljellä, miten nyt? Ehkä se aina kun laittaa niin avalle. Loppukahan tuossa pensi ja sitten sen tekemme. Jaa. Enpä kyllä uskois, että meikäläisten safarilla pensat loppuisi. Enemmän säätökö poikkeus. No, eipä siinä. Älä Harri pidä sitten kiirettä niitten jaloviinojen kanssa sillä mökillä. Kyllä me tullaan vielä joskus. Näin sitä selvitti. Pitkän narun kanssa. Onneksi siinä on keleikkoja, mistä Mikko voi valaketa huomiselle sopivan ratsin. Kato, terve! Morjesta! Päivää! Mitä isältä? Onko täällä vintage miehiä? No kato meitä. Oi vittu. Se tulit sitten kesärenkalla tänne. Niin tuli ja tuli pari puumaa tuossa. Missä sulla on se reteen? Onko se tuolla ojaassa? Auto on tuolla ja kärry on tuolla. Mieto tuossa. Ne on tässä ja aika päissään pikkuhiljaa. Joo. Ne ei tarvitse autoa. No niin. Ei minä autoa tarvitse, mutta kelekkoskin ja kärrykoskin vaan saada pois. Antaa olla sillä ojassa, juhannuksena haet. Jaa, jätän pois. Joo, ei tuliko muuta. Damanke jolle? Häh? Tuliko damanke jolle? Tuo XR-leipo kiinni, se jää sinne väliin. Joutti vähän hinailee tässä. Se pingasikin vähän tänään liian hyvin. Näinkin. Thank you.
Joo, sen verran vielä piti tähän vintage-tarinointiin jatkaa, että meillähän tosiaan tuota Yamahan mukana huomenna vedet. Eikä ole mikään tahansa Yamaha, vaan se on, vittu, näkyypä hyvin, pahoittelen tuosta. Se on Giat Speciali. Hartsalla on öhölinssiä ja Totaltekkiä ja kaikkia mahdollista ja luultavasti joku mäntä suussa tai vasta. Lunta ei ole tullut yhtään lisää. Atte, pyötti ääninäytettä, käytäpä käynnissä. Liipasepa lämää pohoja. Liipase lämää pohoja. Mä ei tee kyyti. Vetää. Seuraava ääninäyte. Jaa. 806. Kelepaa. Sitten vielä tuosta mopomoottorista ääni näyt. Olipa hyvä. Näytäpä uudestaan tossa. Joo, no ei sitä vittää. Tännekin ilmestyy välys, niin täällä on Polariksen tehtaalla selvästi jäänyt jotakin laittamatta kiinni. Mikähän täältä löytyy? Kato, siellä on niin sanotusti käsimomentissa pohjauksen puu, mutteri. Ei paha. Ei se tuolta olisi päässyt pois. Kenttähuolto suoritettu. Tuonne laitettiin vähän rautalankaa ja matka jatkuu. Tämä on vintagemiehen elämää justiis. Häkkinen tuumailee selvästi. Tämä on vintagemiehen elämä tämmöstä. Mietti, että minkä saatanan paskojen kanssa olet joutunut ajamaan täällä, kun taas on joku levännyt. Voi voi. No. Eikö me taas tästä selvitä. Tuota kiristetään seuraava. Nyt se on surun päivä. Tämä on tämä vintagemiehen elämä.
Joko me tehdään paitoja tästä sloganista. Joo. Kuspokki nyt sanoo, että heippa. Joo. Tai se, että vintakemiestä ei vituu. Sekin joo. Joni vois alkaa tekemään niin meille semmosia paitoja. Kyllä se vielä liikkuu. Joo. Ei onneksi isompi homma, mutta ilmeisesti ketjupaskan. Liikaa voimaa. Mutta mä ei luovuteta. Ei. Haetaan toinen vehe ja matka jatkuu. Mikon stormi kuuluu vieläkin. Se on vissiin jo 15 kilometrin päässä. Se lähti hakemaan meille auto. Ja kelekkoja. Ja kaikki. Eipä mitään. Kyllä tämä tästä. Aina ollaan selvitty. Noniin. Mehän selvittiin taas. Täältä otetaan varapailakka alle ja matkamme jatkuu. Ei paha. Jaha. Jokin lähtee. Nais. Sitten peiserillä. Jokin rasti. Mikä tyhjää vaan. Sitten Rolexilla narmaatetta. Voi olla tuo paluumatka vähän kysymysmerkki sitten. Tuntuko siltä, että keuli hyvin? Tuntuu. Se on niinku repii. Se näytti siltä, että maapallo kallistui, kun se niin lähti keulimaan. No niin, jokin rasti selvitetty. Matka voi jatkaa. No niin, asteikolla 1-10. Kuinka varmasti päässä tää viimeinen etappi ilman remonttia? No kyllä se on vahva kuponen. 11. Jumalaa. Me kyllä heitettiin tuonne pari pollea ja jäljelle jäi 3 superkelekkaa. Keli on niin raskas, että peiseri kulki ylämäkkeen ehkä 10. Piti puskurista pukata sulle vauhtia. 500 meni kuitenkin ainakin 20. Vettä sataa ja ihan loska kyllä. Mutta on kuitenkin ihan siisti. Oo, joo, ei voi valita.
tuonne. Kohilla. No näilläkin, sekin himakutti vähän kärryy. Vintakajeesukset selvis. Kyllä. Pelit ajamalla kotiin. Eikö se ollut se 11? 11 oli aivan oikein. Miten tuota, pystytäänkö me sinusta puristelemaan mehuja? Tämä on vähän märkä. Itse asiassa aivan saatana läpimärkä. Jos ihan pärkkäjä on. Joo, no juhannuksena se on kuiva. Joo. Hieno reissu. Kokonaiskilometreistä ei ole tietoa, mutta kyllä on varmaan laajettu se 400 ehkä. Vähän reipas. Ajettu 2 kiilakoppaa pahaa. Niin, 400 ja 2 kiilakoppaa hajaa. Joo, ei mitään. Kelit vielä kyllä jatkuu, ei muuta kuin vetääköhän parkat käät ja ajaa. Mut auki revittiin ja viinan minut vei. Mä nousin tähtiin palata, en sieltä voi. Mä elän vieläkin. Mut lanka paloi loppuun liian aikaisin. Pato murtui multa parrun alta vei. Mua kukaan nähnyt ei. Mä olin sotamies, jouduin kaukopartioon. Me rata katkaistiin ja tultiin kotiin. Good love, we have made.